miettimään, että näyttääkö tämäkin talvi tältä. Joo, viime talvena kun se näyttää aika lähelle jo tolta se meininki, mutta kun tällä pellolla ajeltiin, niin en ole vielä minä päässyt takapenkille istumaan oman auton kyytiin. Voin oikein vittini antaa, kun en tiedä, ei ne oikein osaa vielä ajaa, mutta kyllä nyt yksi ehkä osaa ajaa. Ja kyllä sen niin. Mutta kyllä ne oli viime talvena ehkä vähän huolissa. Enkö mä enää oo mikään Jonne, kun ei se enää mennä sladissa, mutta kun meillä oli suppari nippusiteli kiinni, niin se olisi lentänyt siellä takakontissa. Nyt se on paremmin kiinni ja nyt sillä pystyy mennä kunnolla luisussa ja tolleen. Ja tänä talvena tullaan menemään. Että sille. Jos ei tolla autolla, niin jollain toisella autolla sitten. Meinaa, että tänä talvena ajetaan. Mutta joo, pääsisikään sitä omaa auton takapenkille vihdoin istumaan. Voisi jopa ollakin jo silleen, mutta joo, en tiedä. Se voi olla.